Olutpostiin saatiin miellyttävä vieras, eli Jaakko Manni, lappu.fi, toimitusjohtaja, oliko näin? Kyllä se näin on. Näinhän se on. Lappu.fi taitaa olla tällä hetkellä suurin kotiolueen ja oluttarvikkeisiin ja myös pienpanimoille toimitettuihin tavaroihin oleva verkkokauppa. Mikä on Lappu.fi historia? Milloin sinä aloitit tämän? Siitä on jo joku 7 vuotta aikaa, kun kaikki sai alkunsa. Mulla oli oma toisenlaista vähän yritystoimintaa, mikä oli sitten aika raskasta pyörittää. Oli elintarvikealalla lihapuolella. Siinä sitten oli semmoinen lähinnä juttu, että ensimmäinen muksu syntyi silloin, niin siinä piti vähän päätä kallistella, että onko tässä järkeä. Että se oli vähän sellaista puurtamista sitten ja aamusta iltaan, että kyllä siitä tulon sai silloin, mutta oli vähän semmoinen, että mitäs isona alkaisi tekemään. Ja samalla sitten elintarvikkeet, ruoan valmistaminen aina kiinnostanut. Ja sitten tämä ensimmäinen oikeastaan ollut buumi tuli Suomeen, rantautu silloin 7-8 vuotta aikaa sitten. Ja se sitten alkoi kiinnostaa itseäkin. Ja sitten kun tämä perustilanne oli tämä, ja sitten mä katsoin, että mistä jengi tilailee tavaroita, niin melkein kaikki osti noin ulkomailta ne. Meillä oli Suomessa yksi toimija silloin, mutta suurin osa osti kuitenkin ulkomailta sitten, ja siinä sitten vähän päätä kallisteli, että perhana, että olisiko tuossa niin kuin myös bisnestä, että jos sitä tilaa itselle, niin tilaa sitten vähän suuremman määrän ja verkkokauppa pystyyn ja siitä sitten muille myymään siinä ohessa, ja siitä se sitten oikeastaan lähti aika kivasti, pyörähti käymään. No, sitten se tosiaan niin kuin miksikään hirveäksi sukseeksi noussut silloin, että harrastajia oli kuitenkin verrattain vähän sen ensimmäisen buumin jälkeen. Jälkeen silloin, milloin itsekin alkoi sitä olutta tekemään. Ja siinä meni muutama semmoinen kituvuosi, siinä oli sitten, että oli ihan hyvin kauppaa, mutta se ei oikein elättänyt ja kannattanut. Kunnes sitten oikeastaan 3 vuotta aikaa sitten taas lähti homma nousu, ja toki mekin alettiin tekemään paremmin töitä ja markkinoimaan ja nostattaa tätä buumia täällä, että tehtiin oma osamme siitä. Eli missä nyt ollaan tänä päivänä, lappu.fi? Nyt ollaan jo aika hyvässä tilanteessa, että meillä on aika hyvä varasto koko ajan, että harvemmin on enää mitkään tämmöiset menevät tuotteet, mitä kansa ostaa ja haluu käyttää, niin ne tuotteet pitäisi löytyä aika hyvin varastosta. Toki sitten tässä toimittajilla on jotain hankaluuksia tai valmistajilla, että ei ole jotain varastossa, mutta me pystytään pitämään aika kovaa varastoa tällä hetkellä päällä, ja meillä on aika hyvät tilatkin nykyään, sitten syksyllä saatiin vähän uutta tilaa meille, niin, ja hyvä henkilökunta, se täytyy sanoa heti kanssa, että meillä on hyvät pakkaajat, nopeat pakkaajat, ja kyllä painaa sitten, kun on kiire, niin he kyllä antaa itsestään kaiken, että meillä on aika hyvä tilanne, mutta vielä on paljon tehtävää, että paljon on tulevaisuudessa. Meillä on uutta verkkokauppaa tulossa ensi vuonna, ja koko ajan pyritään kehittyä ja kasvamaan myös. Ja pienpanimokenttää me ollaan otettu aika hyvin haltuun tässä oikeastaan 2 viimeistä vuotta. Okei. Joo. Minkä sellaista tavaraa sinne pienpanimokenttään menee? Siinä menee mallasta, humalaan näitä pääraaka-aineita ja hiivaa eri toteen. Sekä myös meillä on hyvä päämiestojen Murphyet saana, mikä tuo näitä sitten entsyymejä ja kaikkea tämmöistä lisäainetta oluen valmistukseen, mitä tarvitaan siinä. Niin heidän tuotteet on meillä tämmöisiä kärkituotteita, mitä myydään paljon sinne. Tästä asiakaskunta, sä palvelet aika hyvin sitten kuitenkin näitä kotipanijoita myös. Eli kuinka sinä jakautuu nämä asiakaskunta, pienpanimot ja kotipanijat ovat, voiko näitä jakaa näitä asiakaskuntia määrältään? Kyllä ne voi jakaa ihan hyvin, ja se on oikeastaan varmaan puolet ja puolet vieläkin. Vaikka me ollaan satsattu tuonne panimokenttään tosi paljon tässä nyt lähiaikoina, niin silti toi kotipanijoiden määrä on siis samassa suhteessa kasvanut. Et eihän me tietenkään heitä olla mihinkään unohdettu, ja tärkeä ryhmä meille, ja itsekin kuullaan melkein kaikki kotipanijoita, ketä meillä on töissä, niin sydäntä lähellä, mutta se tulee sit varmaan itsestään niin kuin sitten tuolla tehty vähän duunia enemmän tuohon panimopuolelle tällä hetkellä. Aivan. Jos palataan tuohon kotipanijahommaan, niin ootko huomannut viime aikoina, nyt lähivuosina,
siinä, mitä liikehdintää on kasvanut? Ja... On selkeästi kasvanut koko ajan. Ja sitten nämäkin, ketkä on aikaisemmin aloittanut harrastuksen, lähtenyt siitä ihan niistä peruspussimäskäyksistä, kun harrastus vienyt mukanaan, niin kyllähän sitä laitteistoa hankkii, kerryttää koko ajan, millä tekee sen panemisen sitten helpommaksi. Minkälaisena sinä näet sinun tontiltasi suomalaisen olutkulttuurin kehityksen tulevina vuosina? No jos se samanlaisena kehittyy, kun se on kehittynyt tässä 7 vuoden aikana, niin sehän tulee kehittymään hurjasti. On tämä aivan erilainen kenttä ja se on ollut kiva olla tässä mukana, miten se on kehittynyt tässä viime vuosina. Ja varsinkin viime vuosina oikeastaan kolmen viimeisen vuoden aikana se on ottanut hurjia harppauksia. Et laatu on parantunut, ihmiset tuntee ollut tyylejä paremmin, ne tietää miltä sen pitää maistua. Se pakottaa myös sitten niin kotivalmistajia kuin panimoita myös tekemään aina vaan parempaa olutta. Kyllä se on kehittynyt ja tulee varmasti kehittymään tässä muutamat seuraavat vuodet vielä hurjasti. Mutta et näe millään tapaa, että kotioluentako vaarantaisi teollisten tuotteiden menekkiä? Ei missään nimessä. Kyllä, siis varsinkin jos panimo avaa ollut reseptinsä, niin kotiolut panijoille, niin aivan. Varmasti sen oluen myynti kasvaa hurjasti, koska kyllähän ne tulee maistamaan sen, ja et mikä ollut tämä on. Ja sitten varsinkin jos ne tekee sen, niin totta kai niiden pitää ostaa taas se ja verrata siihen. Ja sitten kun he on ravintolassa tai kaupassa ja pitää ostaa jonnekin olutta, niin se on helppo kertoa, että mä muuten osaan tehdä tänä oluen. Ja joku ehkä jopa hieman paremmin, niinpä. Ainakin kehasen. kyllä. Nyt jos tulee joku miettiä, ja varmaan moni miettikin kotiolut harrastuksen aloittamista, niin mitkä ovat semmoiset tärkeimmät asiat sinun mielestä aivan aloittelijalle? Kyllä mä sanoisin, että se puhtaus, hygienia on siinä se, että sillä saadaan ne virheet tehtyä siinä käymisessä, varsinkin sen tekemisen jälkeen. Ja mä niin kuin sanoin kokeneimmillekin, että panostaa aina siihen sen keiton jälkeiseen maailmaan, eli siihen käymislämpöihin, puhtauteen ja pullotukseen, että se olut ei pääse hapettumaan. Et siellä ne vaarat ja riskit piilee enemmän ehkä kuin siinä valmistuksessa. Valmistushan on kuitenkin aika simppeliä, että niin. Mäskät, keität ja jäähdytät ja lisäät hiivan siihen. Niin. Minkälaisen satsauksen, rahallisen satsauksen päässä on tämän kotioluen harrastus? Paljon siihen pääsisi mukaan, että pitää sijoittaa laitteisiin ja muihin, että sä pääset niin kuin ihan tämmöisiä pieniä määriä, jos haluaa lähteä keittiössä tekemään, niin siihen ei oikeastaan tarvitse kuin kattiloita, siivilää ja ehkä jonkun näköinen käymisastia sitten. Et muutamilla kympeillä pääsee tekemään, mutta niillä ei kovin suuri määrä tehdä sitten, mutta pääsee niin kuin harrastamaan ja maltaat, hiivat ja humalat nyt ei niin hirveästi maksa, että pieneen määrään ostettuna, että muutamilla kympeillä pääsee alkuun, mutta heti jos siihen laittaa 200-300 siihen harrastukseen alkuun, niin sitten saa jo pussimäskäyksensä kunnon kattilan ja pussit ja käymisastiat. Ai se on niin edullista. On se, että sillä pääsee alkuun ihan hyvin ja hyvää olutta saa tehtyä. Teiltä varmaan verkkosivuilta löytyy myös ohjeita kotioloille. Kyllä meiltä löytyy sieltä. Ja reseptejäkin. Löytyy ja videoita löytyy myös sitten, kun me ollaan itse tehdään tuolla.